Pitkä on pilalla, mutta lyhyttä voi aina jatkaa. Meidän sängyt tehdään käsityönä parhaista osista ja hienoimmista materiaaleista. Ja koska valmistamme kaikki meidän sänkymme käsityönä, niin meille on vakiomittaisen sängyn ja pidemmän sängyn valmistaminen yhtä helppoa. Eli jos olet saanut lahjan olla keskivertoa pidempi, niin älä tyydy nukkumisessa kompromissiin. Sillä meidän kaikissa sängyissämme on riittävästi pituutta ja leveyttä, aina meidän edullisimmasta vuoteesta meidän hienoimpiin mestariteoksiimme. Lisäksi meidän sänkymme erottuvat kaikista muista. Paremman nukkumisergonomian vuoksi, paremmat patjavahdot kuin muissa sängyissä, paremmat jousistot kuin muissa sängyissä, nopeampi toimitus kuin muilla ja 30 vuorokauden täysi riskitön kokeilujakso sekä 180 vuorokauden tyytyväisyystakuu ja 25 vuoden täysi tuotetakuu sängyillämme. Ja mikä parasta, niin meidän sänkymme tulevat suoraan tehtaalta ilman mitään välikäsiä. Eli meillä ei tarvitse maksaa merkistä tai toimitusketjun tuomista hintalisistä, vaan läpinäkyvästi, aidosti, pelkästä laadusta. Nyt kannattaakin hyödyntää ajankohtaiset tehtaan tarjouksemme ja soittaa meille, tai vaikka suoraan minulle, tässä näkyvään numeroon. Meiltä uskaltaa tilata sängyn kokeilemattakin ympäri Suomea. Minä autan sinua tekemään oikean valinnan, hoitamaan tilauksesi, tai vaikka keskustelen kanssasi nukkumisesta ylipäätään. Tervetuloa asiantunteville ja laadukkaille sänkykaupoille.